Arvaa mitä, Lars. Mä tärisin koko matkan ajan. Mä ajattelin, että mitä jos ne kasvaa yhteen. Asemalla tultaisiin sanomaan. Arvoisa rouva Svantesson, missä teidän toinen jalkanne on? Kun ei enää ole. Rouva Svantesson, olkaa hyvä ja poistukaa junasta. Miten minä voisin poistua? Samalla tavalla kun astuitte sisään. Sillä tavalla minä en enää voi. Jalkoja on nyt vähemmän. Minua pelottaa, Lars. Homma tuntuu leviävän käsiin.